mitä me halutaan tehdä, että asiakkaat ei addiktoidu passiivisiin hoitoihin? Eli että ne ei pyöri siellä teidän vastaanotolla koko ajan hakemassa sitä manuaaliterapiaa. Ei näin. Painotetaan treenaamisen ja kuormituksen hallinnan tärkeyttä. Se on kaikkein tärkein tendinopatioiden hoidossa. Kuormituksen hallinta, treenaaminen. Se on se 95%, 5% sitä kaikkea muuta. Mun kokemus on hyvä tämmöisistä myofasciaalisista käsittelyistä myös tendinopatioissa. Eli mä oon kokenut, että niistä on apua. Toki mun näkökulma on vähän ehkä vääristynyt, kun mä tykkään niitä tehdä, niin ehkä mä saisin saman tuloksen ilmankin, mutta mun kokemus on kuitenkin pääsääntöisesti hyvä. Eli manuaalinen terapia, treeni, kuormituksen hallinta ja muu elämänhallinta, niin se on niinku sukseen. Viimeksi puhuttiin tästä taas. Calm shit down. Vähennetään sitä ylikuormitusta. Jos se on ylikuormituksen ongelma, niin silloin meidän varmaan kannattaa vähentää sitä. Eli akuutisti vähennetään sitä kuormitusta ja sitten build shit up. Progressiivista kuormitusta, jolloin se jänteen kuormituskestävyys ja meidän keho on vastaanottavainen sille kuormitukselle, eikä se enää ärry siitä kuormituksesta. No sitten ne toiminnalliset muutokset, puhuttiin sitä liikejärjestelmästä, niin se on tärkeää. Yritetään muuttaa sitä toiminnallisuutta jotenkin. Sillä ei välttämättä ole merkitystä, että miten se muuttuu, kunhan se jotenkin muuttuu, aivot aistii asioita eri tavalla. Se on tärkeää. Miten me kuormitetaan? Isometrisesti, konsentrisesti, eksentrisesti. Kaikkia tarvitaan. Kaikki uudet tutkimukset osoittaa, että ei ole mitään yhtä ylivertaista lihastyön muotoa, vaan kaikki on tärkeää. Isometrisissä mitä tapahtuu? Jännitys, ei liikettä. Isometrinen lihastyön muoto. Nivele ei liiku, lihas jännittää. Mitä me tehdään jänteille? 45 sekuntia jännitystä 5 kertaa. Mä teetän kyllä 1-2 minuuttia, mutta 45-2 minuuttia jännitystä putkeen, selkeän tauko ja 5. 2-3 kertaa päivässä. Paljonko sä tauotat sitä? Onko se fiiliksen? No fiiliksen mukaan en mä laske. Tässä on 2 minuuttia. Mä en käytä tätä, mutta tää oli ohjelma. Ei kompressiota. Etenkään kun insertioit tendinopatista kyse. Ja lyhyellä jänteellä aluksi. Eli ei sillä ääriliikeradalla. Mä tykkään olla sillä tavallaan keskiliikeradan vähän siellä niin kuin lyhyellä puolella. Ainakin aluksi. Sitä yleensä se jänne kestää parhaiten aluksi. Vain vähän kipua, jos vassia haluaa käyttää 1-3. Mahdollisimman kova kuorma. Niin paljon kuin se kestää, niin paljon me sitä kuormaa laitetaan. Jos me tehdään kuminauhalla, ei voida olettaa mitään muutosta. Isometrisessä pitäisi tulla välitön kivun lievitys. Isometristä vähentää sitä kortikaalista inhibitiota. Tää on tutkittu. No sitten isotooniset voimaharjoitteet. Kivun tulee olla hallinnassa, että voidaan aloittaa, siirtyä niihin isometrisistä. Mä tykkään käyttää yhden jalan liikkeitä, tämmöisiä toiminnallisia koko kineettisen ketjun liikkeitä. Eli jos on toisessa jalassa vaan tendinopatia, niin tykkään niinku yhden jalan liikkeestä tosi paljon. Samalla tulee sitä keskivartalon hallintaa, lantiohallintaa ja muutenkin. Toistot 4 kertaa 4-6. Tää nyt on tämmöstä. En mä kauheasti niitä laske. Jos on iso kuorma, niin eihän silloin jaksakaan tehdä 4-6. Tai jos on tarpeeksi iso kuorma, jaksaa tehdä vähän yhden. Mutta yleensä vähän toistoja isolla kuormalla. Vältetään taas sitä kompressiota ainakin siinä alkuvaiheessa. Vältetään nopeutta, tehdään hitaasti. Puhutaan kohta siitä lisää. Tuossa on hyvä artikkeli fysiologista neuraalisesta adaptaatiosta eksentriseen harjoittelua. Tämmönen kuin Nostratolla, heillä en tiedä.
Eli kun tehdään eksentrisiä, kova mekaaninen kuormitus. Eksentrisissä periaatteessa pitäisi olla isompi kuormitus kuin mitä jaksaa konsentrisesti työntää. Eli jos sä jaksat pukata jalkapressiä yhdellä jalalla 100 kilolla, niin se pitäisi olla joku 120% se alaslasku. Eli 2 jalalla ylös, 1 jalalla alas. Silloin puhutaan oikeasti eksentristä harjoittelusta. Se, että tehdään vaan niin kuin alaslaskuja kevyellä kuormalla, niin ei siinä tapahdu mitään. Pitää olla raskas. Eksentrinen lihastyö rekrytoi enemmän nopeita lihassoluja, mikä on hyödyllistä. Sillä on myös enemmän neurologisia vaikutuksia kuin konsentrisillä ja ehkä isometrisillä. Suurempi kortikaalinen aktivaatio. Sitten tämmöinen Heavy Slow Resistance HSR vai eksentris. Tehdäänkö siis raskaita eksentrisiä vai tehdäänkö hitaasti ylös, hitaasti alas? On vaan vähän näyttöä siitä, että eksentriset harjoitteet on ylivertaisia verrattuna mihinkään muuhun. Hyvin vähän, ohuella pohjalla. Molemmat vähentää kipua ja parantaa toimintakykyä niin akilleksen kuin patellan osalta. Eli ei välttämättä ole merkitystä, tehdäänkö vaan se eksentrinen, vaan tehdäänkö myös se konsentrinen. Kuormituksen määrä määrittelee sen jänteen vasteen, ei se supistumistyyppi. Kunhan se on kova se kuormitus, niin se on se ratkaiseva tekijä. HSR mahdollisesti stimuloi enemmän sitä kollageenin muodostumista, mikä käy järkeen, koska meillä on yleensä pidempi se time under tension, tavallaan se aika, se supistumisaika on yleensä pidempi. Mietitään, että jos me lasketaan 6 sekuntia alas eksentristä, niin se on 6 sekuntia se jännitysaika V, ja sitten me lasketaan 6 sekuntia alas ja noustaan ylös, niin sehän on käytännössä puolet pidempi. Et johtuisiko se siitä? Mahdollisesti. Sitten tämä on mielenkiintoinen, mitä tätä on tutkittu tässä HSR:ssä, mahdollisesti parempi hoitomyöntyvyys, eli asiakkaat mieluummin tekee sitä HSR:ää kuin eksentrisiä. En tiedä miksi. Ja asiakkaat on mahdollisesti tyytyväisiä. En ole kokenut kyllä tätä itse, mutta tämä on tutkittu. Eli jos me katsotaan näitä vaikutuksia, ei merkittäviä eroja supistustyyppien välillä. No jotakin viitteitä on siitä, että jänne muokkaantuu paremmin eksentrisillä kuormilla. Mutta täällä on toki tehty ilman kehon ulkopuolista kuormitusta. Tässä on hyviä tutkimuksia, noita voi sitten kirjoitella myöhemmin. Sitten eksentristä neurologia, mikä on mielenkiintoista, niin eksentrisillä harjoituksilla on todennäköisemmin suurempi vaikutus meidän neurologiaan, meidän keskushermostoon kuin pelkästään konsentrisillä. Eli on niin viitteitä siitä, että meidän keho sopeutuu ihan eri tavalla eksentrisiin harjoituksiin kuin konsentrisiin. Ja me voidaan nähdä se functional, niin toiminnallisissa magneettikuvassa, kun kuvataan aivoja, niin nähdään, että kroppa käyttää tavallaan eri strategiaa eksentriseen harjoitteluun, koska se on todennäköisesti keholle jotenkin niin kuin vaikeampaa kuin konsentriset supistukset. Eli ehkä näillä eksentrisillä on neurologinen vaikutus enemmänkin kuin se mekaaninen. Ja ehkä meidän pitääkin saada enemmän sellainen neurologinen vaikutus kuin mekaaninen. Tässä